Kalastajan kanava haastoi Suomen kärkipään jikikalastajat kisaamaan vastakkain täysin tuntemattomille kalavesille. Haasteen saivat Kalle Paavola aisaparinaan Pekko Kanerva sekä Toni Pohjalainen kisakumppaninaan Samu Lepistö. Lisäsimme tähän yhtälöön vielä nuorta ja nälkäistä kalastusosaamista Sipilän Laurin ja Markus Kilven toimesta. Tästä syntyy tuntemattomien kalavesien tulkit. Ensimmäisessä jaksossa pääsitte seuraamaan, miten nämä 3 kovaa venekuntaa ottavat uutta vesistöä haltuun. Miten he lähtevät ratkaisemaan tuntemattoman vesistön koodia ja mikä on strategia, kun lähdetään kohti kilpailua. Tänään on itse kilpailun aika. Venekunnilla on siis tarkoituksena saada 7 tunnin kilpailuaikana mahdollisimman pitkät 3 ahventa, 2 kuhaa ja 1 hauki. Kalojen yhteismitta ratkaisee sen, ketkä kruunataan tuntemattomien kalavesien tulkeiksi. Tässä ei ole kyse kuitenkaan pelkästä kilpailusta, vaan tässä tarjotaan seuraajille mahdollisuus päästä veneisiin mukaan, seuraamaan, miten nämä 3 kovaa porukkaa lähtevät ratkomaan kunkin 3 kalalajin koodia ja missä järjestyksessä. Millä kalalajilla kukakin porukka aloittaa, miksi ja mistä paikoista niitä lähdetään hakemaan. Mutta nyt kello lyö 10, on itse kilpailun aika. Saa suorittaa. Hypätään siis Reimariinin veneeseen seuraamaan, miten kaverit aloittavat ja mikä on ensimmäinen kohdekala. Siellä oli yksi vähän parempi. Levotaan siihen parkkiin ja koitetaan, saadaanko siellä mitään näytille. Lähdessä vaikka kokeilemaan kuhajikillä vähän isommalla, niin mä otan tosta pikkusen pienempää jikiä, että katsotaan kumpaan lähtee ottaa. Nyt on vähän tonne tumma vesi, niin, niin mä lähden koittamaan tommosella pikkusen ärsykevärillä ja niin maukka lähtee tosta pikkusen vähän tummemmalla, että liikkeelle, että koitetaan mitä se näihin sanoo ja 2-3 heittoa ottaa ja vähän vaihtaa sitten väriä, että aja irti. Oliko kuha? Oli. Pikkusen. Vähän oli semmonen niinku hentotärppi, mutta kumminkin, että otti uudestaan. Siellä on. No, jep. Kisan toinen heitto ja ensimmäinen kuha. On se 45 senttiä. Helpotus, kun sai pelin auki. Nyt ei enää tarvii jännittää. Noniin. Mä otan vielä pönökuva. Rentoudu nyt pikkusen. Yes. Jep. Kisa auki. Hienoa. Hyvä. Joo, laitetaan tuohon Jyrille niin kuvat kaloista tai kalasta kisakeskukseen, että sieltä tulee sitten hyväksyntä, että toivottavasti ainakin oli oikeasti oikein otetut kuvat. Tästä veneen altakin kannattaa kalastaa yleensä aika tarkasti tää heitto ihan loppuun asti, kun välillä ne kuhat ihan vaan seuraa sitä jikiä ja sitten kun pikkusen ravistaa tai tekee jotain pieniä liikkeitä tuossa veneen alla, niin sitten se vasta ärsyyntyy siitä ja ottaa vasta silloin.
välillä se on ihan avain onneen, että ne ei tuolta pidemmältä edes käy tökkäämässä, mutta sitten ne tuossa veneen alla antaa ihan hirveän tälle. Eka kuha kelpuutti se vihreän värin, että nyt vähän kannattaa sinne semmoista, ja ihan hyvin ottikin vielä, että se oli ihan hyvin siinä kiinni ja vähän sinne semmoista värimaailmaa kannattaa nyt vähän aikaa ainakin heittää sitten että mutta se saattaa vaihtua ihan yhtäkkiä, että sitten kelpaakin punainen tai vastaavaa. Että. Team Reimarin aloitti räväkästi. Jo toisella heitolla mittakuha kyytiä, tästä on hyvä jatkaa. Siirrytään nyt kuitenkin Team Hummingbirdin kyytiin ja mennään katsomaan, miten Pekko ja Kalle ratkovat tyhjän kuupohjan ongelmaa. Nyt me löydettiin kalapaikka, sitten oletettu kalapaikka, sammutetaan koneet. Nyt kun me ollaan tämmöisessä vedessä, että tuossa on tommonen struktuuripohja ja vettä on noin 6 metriä, niin noin semmonen 10-12 grammaa on jikille semmonen optimipään koko. Otetaan mä aloitan noilla kuhaseteillä, mä kokeilen. Siitä on semmonen paikka. Anna siitä niitä säimiä mulle vähän. No siinä on semmonen paikka, että siitä voi tulla niinku Anna siitä ne saakirjat. Siitä voi tulla niinku ihan mitä voi. Siinä tuli ihan anturin allekin tuli nyt meillä kala heti. Mä aloitan tommosella vähän isommalla jikillä, mitä mulla tossa on houvalainen. Pökötin aloittaa vähän pienemmällä, eiks niin? Joo. Mä pistän tosta 12 grammasen jikipään ja mä pistän siihen tämmösen leisisädin. Tsemppiä Pökötin. Tsemppiä Igor. Odotetaanko tästä lappu täyteen? Ei se kaukana ole, jos ne appeja oli, mitä sinä näkyy. Sehän on yksi auki. Ahve. Ei oo mittaa ahve. Mikä siellä oliko meillä, mä en kuunnellut sääntöjä, mutta mikähän siellä mittaa ahvenen? No ei tää ainakaan mitta oo. No ei oo. Ei oo kyllä. Piti olla tämmönen vähän huono kun tuli ekalla heitolla, mutta ehkä tulee toisellakin. Otan nyt siitä muutaman. Pistän tommosen vähän pienemmän jikin ja tosi paljon pehmeämmän vavan. Ja katsotaan mitä se sanoo siitä sitten. Ahvenella on tosi tärkeää, että on vähän pehmeämpi vapa se on. Jos tommosella kuhavavalla onkin ahventa, niin siinä monesti ahvenet kyllä karkuuntuu. Tässä kun ahvenvapa, niin se tartutus on huomattavasti pehmeämpi. Että se liikerata saadaan huomattavasti pienemmällä. Kato kun se hakkoo nätisti. Tää on mitta-ahve. No, komea. Tää on 27 senttinen ahve. Tässä. Musta, kato kun on nätin väri. Tää on pitkänmallisia ahvenia. Kuusisalo on tehnyt sellaisen mitan, että ei se ainakaan itseluottamus purskeisiin lopu. Otetaan tuohon mitta. Sitten ota mun puhelin sillä lailla, että se selkeästi pää on kiinni tuo ja pyrstö näkyy noin. Naps. Noin. Ja sitten otetaan nopea pönökuva. Varovasti pidetään kala sillä lailla, että ylikin näkyy. Naps Liino. Menikö? Kuvato. Ja sitten vaan
kala vapautetaan. Ja nyt mä saan ruveta kalastamaan uudestaan. Meillä on se annettu informaatio. Ja nyt mä otan tosta 29. Mä säädän pikkusen heittolinjaa tonne päin. Ja nyt kun me saadaan tästä 3 ahventa, niin sitten me voidaan ruveta metsästämään muita kaloja. Mutta mulla on vähän semmonen tunne, että tää on sen näköinen paikka ja tästä voisi tulla kyllä muitakin kaloja. No Kalle ja Pekon kyydissä ei ole koskaan tylsää. Vauhti on päällä heti alusta alkaen. Ja vielä pitää Kallen pikkasen sitä silmämittaa viilata, kun näköjään se 27-senttiseksi ilmoitettu kala olikin 28 senttiä. Nyt onkin hyvä hetki sitten siirtyä tästä kohti Team Lowrancen venettä. Mennäpä katsomaan, miten Toni ja Samu on kilpailu aloittanut. Samu, onko vertsu? Joo, on valmiina. Tuossa oli hauki. Saadaanko me onkia jo? Joo. Eli Toni näki nyt sitten sivuluotaimessa kalan ja yritetään saada se tuohon 2D-luotaimen keilaan meidän alapuolelle. Mun pitäisi sitten tiputtaa tää jiki sen yläpuolelle, mistä se sitten todennäköisesti tulee sen hakeen. Siinä se nyt tulee 4. Ota kala pois. Eli jiki on tuossa yläpuolella, kaaren yläpuolella. Ei ole ihan kohdallaan, ota ylös. Kala ei todennäköisesti nähnyt, kun ei reagoinut mitenkään jiki. Vähän vaikea tässä meikata näin matalassa vedessä, että melkein heittoon kääntöstä alle 5 metriä vettä. Aika hyvin tässä on kumminkin tätä tavaraa, niin otetaan tässä muutama heitto, niin katsotaan, jos saataisiin jotain. Joo, eli tuossa vertsutettiin, jallitettiin yhtä haukea todennäköisesti tuossa välivedessä ja samalla huomattiin, että tässä alueella oli aika hyvin pohjassakin noita kaaria ja nyt kun on uusi vesistö, niin täytyy vähän ottaa sitä tukipintaa muutamalla heitolla, että onko kala aktiivista, että tästä voi saada kuitenkin ihan hyvän bonuskalan. Mulla on semmoinen periaate, että mitä vähemmällä vapamäärällä pärjää, sen parempi. Siinä tulee äkkiä monelle sitten on dropshottia ja sitä sun tätä, niin vapamäärä kasvaa aika nopeasti ja sitten niiden vehkeiden kanssa on vähän pulassa veneessä, kun kisan aikana pitää kuitenkin harrastaa montaa eri tyylistä, niin se olisi hyvä, jos se onnistuisi yhdellä setillä. Kyllä se kala yleensä ilmoittaa melko pian, jos tässä alueella on aktiivista kalaa, että ei kannata ihan hirveästi aikaa tuhlata sen värien vaihteluun ja niin kuin onkimiseen, että seuraava paikka vaan heti. Melkein se kun 2 mieheen onkin, niin melkein 3 ensimmäiseen heittokierrokseen se tärppi tulee, se on tullakseen. Mä yritän koko ajan itse tällä vavalla rytmittää tätä jikinuintia, että jikissähän itsessään ei ole mikään kovin kummonen uinti, niin vähän koittaa, että mihinkä löytyisikö jotain tiettyä uintirytmiä, mikä kelpaisi tänään. Niin tekisi mieli nyt tehdä semmonen juttu, että heittäisi tonne kivikkoon muutama heito ja katsoisi, että onko siellä oikeasti elämää. Matala on aina vähän vaikeampi luodata, kun kaikukeila on kumminkin aika kapea. Tekisi mieli heittää ihan tonne 2 metrin veteen. Muutama heitto ihan varmistukset. Kuha. Oli varma kuha. Oli semmonen luunäppi. Tonilla oli selkeästi tuossa kuhatärppi ja nyt kun ei tiedetä sitten, että mikä täällä on toimivat värit taikka edes saaliskalat, niin lähdetään vähän värikartan ääripäistä, että kummallakin on niin kuin täysin eri väriset jikit ja mahdollisesti vielä eri kokoiset ja saadaan vähän jakaumaa siihen tuntumaan siihen, että mikä voisi toimia.
Nyt on kumminkin kaloja heittosektorissa ihan hyvä määrä, että pikkusen viheraallia ruvetaan kattoo. Team Lourans otti vähän rauhallisemman lähdön, eli ei vielä ensimmäisellä pätkällä kaloja kyytiin. No lupaavaa on se, että alueella on kalaa ja herrat kyllä varmasti tietävät mitä tehdä. Hienoa havaita se, että kyllä jokainen näistä venekunnista todellakin tietää, että miten lähdetään haarukoimaan päivän väriä. Eli 2 kaveria, molemmilla eriväriset vieheet, jopa eri kokoiset vieheet ja vähän erilainen heittotyyli ja uittotyyli. Tämä on juuri se, millä löydetään nopeasti se päivän tapa, se päivän agenda, millä ne kalat saadaan kutiteltua. Hienoa kaverit. Team Reimarinin avaus oli aika jäätävä. Toinen heitto, mittakuva kyydissä. Hypätään nyt uudestaan poikien kyytiin ja katsotaan mitä siellä on tapahtunut. Onko löytynyt lisää kaloja? Tehdään semmonen siirto, että niin heitettiin äsken nyt tuulen yläpuolelta siihen kohteeseen ja vaihdetaan nyt pikkusen heittokulmaa toiseksi, että saattaa olla välillä ratkaiseva juttu, että heittää jostain tietystä suunnasta siihen kivikkoon tai johonkin paikkaan, missä nyt kaloja sattuu olemaan. Niin. Ja täällä on hyvin kalaa. Ei ole ihan semmossa yhdessä kasassa, että se voi olla hyvä, että ihan pikkusen on erillään, niin ne on niin vähän syöntihalukkaampia. Oi. Taas kävi vähän nuolasemassa. Nyt onkin. Ihan hyvän kokoinen. Tai ihan ok. Mutta tästä tonne puolelle. Ja nyt otti ton sarttivärin kyllä veti ihan kurkkuun asti. Melko lähellä oikeeta väriä. Ups. Ja toinen nippanappa mittainen. Jep. Siinä heittokulman vaihtoauto, että ei mitään muuta kuin venettä vähän uuteen paikkaan ja samaan suuntaan heittoja. Sieltä toinen mittakala. Kalaji kiinni, otti ja niin väri on aika lailla tämmönen vihertävä sävy. Kyllä toiminut, että se eka otti vähän niinku vihreeseen ja sitten vaihdettiin pikkusen tämmönen, missä on enemmän hilettä ja napsun isompi, niin ei enää ollut niin näkynyt nuppiakaan suusta. Tuo oli hyvin syvän, aika lähellä oikeet. Okei, eli saatiin kuhat tosta kortille ja nyt lähdetään katsomaan, olisiko ahventa jossain vähän matalampaa paikkaa. Tässä syvässä ei ole näkynyt ahvenparvia juurikaan, niin pikkusen katteleen, että olisiko matalammassa. Koitaan saada ahvenet seuraavaksi lapulle, niin päästään hauen kimppuun sitten. Toni näyttää hiipivän siihen paikalle. Nyt täytyy varmaan lähteä blokkaan, ettei ne pääse siihen. Ei vaan se oli niin pieni alue, ei ne löydä sitä. Tuolta katsotaan tommosta rippin räpillä. Lähdetään koittamaan tommosta matalaa. Siinä on pintakiviä. Noin metrin vettä sen vieressä ja laskee tähän melkein 4 metriä. Siinä näkyy ihan niin hyvän kokoista ahventa, että katsotaan hermostusko ne tähän rämineen.
Mä lähden heittämään tämmöisellä jikillä nyt kun Lauri heittää rippin räppiä, niin vähän vaihtelua, että molemmat heittää erilaisilla ja katsotaan mihin ne rupeaa ottaa. Tultiin tämmöiseen se kallion edustaan niin semmonen syvempi pussi tulee tohon noin ja siinä näkyy aika hyvin syöttiä ja oli vähän niin kuin ahventa siellä seassa ja mä lähden nyt kokeilemaan jikillä ja siinä oli 5 metriä vettä, mutta mä otan tommosen 12 gramman nupin ja koitan pikkusen nopeampaa uittaa sitä jikiä ja ärsyttää niitä kaloja. Guha. Ja siellä olikin kuhi. Onko parannusta? Ei taida ollut. Aika saman mittaiselta näyttää. Taas on kuha. Pieni. Aggressiivisesti ne lyö, että se voi olla, kun tuossa oli noin kovat helteet ja nyt tuli vähän tänne viileempi, niin se kalat aktivoitu. Tää on ollut aika huonoa olla lämpöisellä, se on tosi vaikeeta monesti. Ja nyt nää ainakin tuntuisi olevan syönti päällä. Semmonen. Sinne meni. No ei sieltä pojilta meininkiä puutu. Vielä täytyy pikkasen hieroa noita asetuksia kuntoon, kun tuntuu ahvenpaikatkin antavan vaan pelkkää kuvaa. Mut luulen, että noi kaverit sen kyllä ratkoo. Tästä on hyvä ottaakin loikka Humminbirdin veneeseen. Mennään kattoo, mitä Pekko ja Kalle touhuu. Ahven on monesti semmonen, että siinä on aika tärkeä juttu se, että jos siinä on 5-6 ahventa, niin se hirveän helposti se parvi se lähtee vähän seuroon sitä monesti kun kala on kiinni, niin se lähtee seuraan sitä kalaa ja se ei se hajoaa tosi helposti. Tässäkään ei ollut minkäänmoista semmoista parvea, vaan tää oli enemmän tommosia todennäköisesti yksittäisiä kaloja, kun siitä nyt ei, Pekko sai siitä sen yhden ja tosta tuli toi toinen, mutta katsotaan, heitetään vähän eri sektoreihin, vaikka se kova jää, ja kannattaa heittää tää paikka muutamasta eri kulmasta. Ei ne ahvenet ikänä yksin ole, että voi olla, mutta se vähän varmaan siirtyi. Se on siellä se kivikko. Sä heitit siihen keskelle sitä kiveä. Joo, ota Pekka Tiina tosta. Ota tosta. Meinaa tulla niin sammakoita suusta, mutta tää ei ihan riitä. 24 ja 6 on tää aika lailla lähelle. 24, älä sano. No ei se on se 24 ja 6, ei siinä mahda mitään. On se varma siitä kyllä. Se ei mihinkään riitä. Se on ei meni 26. Pitkän olosia ahvenia. Kyllä pitkän olosia. Onko ne sen verran hoikkia vai mikäköhän se? Otetaanko Otetaanko kuvat? Otetaan kuvat, niin päästään touhuille. Mä otetaan tosta kuvat. Mitä nopeammin kala saadaan takaisin, sen parempi. Joo, hyvä on. Oliko hymy? Oli. Mut ei mikään hymy poika. Ei. Mut tämmösiin poskiin tulee vähän hymykuappuakin. Sinne kasvua. Yes. Meillä huutas ahventa. Siinä ei sitten kamalan kauaa kestä, kun se on tulossa. Nyt kun mä oon ollut tässä ankkurissa hetken aikaa ja vene on vähän kääntynyt, niin se on aika pieni se kivikko. Niin se hahmottaminen, että missä kohtaa se on, ei ole välttämättä helppoa. Mutta kun on tää 360 luotaus, mikä näyttää koko veneen ympäri, niin tällä saadaan sitten varmuus siihen, missä suunnassa se on. Ja tarkkoja heittoja siihen
alueelle, mihin halutaan. Ai että, nyt oli taas olla kuha. Oli painavaa kala. Töppäsin kuha. Joo, tietenkin. Ihan tommoseen laahaavaan tuli. Oli vähän, ei ollut niinku tärppiä, mä kammelle tuli vaan nostelee leuallaansa sitä jikiä. Kato kun lyö. On ihan väärä väline. Kamala parvi ahventa alla, mutta nyt kun me lähdettiin onkiin sitä, niin siinä on tommonen oikein niinku matto sitä ahventa. Eli tämmöisessä tilanteessa niitä voi ruveta onkiin tästä vähän niinku vertikoilla tästä veneen vierestä. Noin. Siinä tuli taas. Pitkä on tääkin. Todella pitkä. On se jotain. Pitkiä on kyllä. Mustia, pitkiä, oranssia. Se olisi hieno pilikilä, kun talvella onniskella. Ne on sen mallin ahvenia. Se olisi 28. Onko siinä? Joo. Mä lähetin suoraan. Mä otin tuohon 600 ketjuun. Pistä siihen 28. Odota. Saadaan muuten helpommin juuri. Parannetaan vielä se 28. Niin, parannetaan vielä se 26 siitä äkkiä. Otetaan siihen läpi 28 ja sitten rutoon onkin kuin. Meillä on siinä ei kestä kauhua. Mä lyön tosta vaan originaalisesta 2 pohjaa. Pikku hempautus. No. Ei oo Kalle ja Pekon veneessä kyllä tylsää hetkeä, mutta nyt on aika siirtyä eteenpäin ja jättää herrat hempauttelemaan rauhassa ja tullaan kohta kurkkimaan, onko siellä sitten ahvenet niin sanotusti 28 sentillä läpi niin kuin pojat lupaili. Siirrytäänpä tästä sitten sulavasti Team Louransen kyytiin ja mennään katsoa, onko Toni ja Samu saanut jo pelin auki. Kato, tuossa oli ahvenia tuossa kulmalla. Kokeillaanko me niitä? Mä merkkaan ne tohon ylös tuon paikan. 4,5 metriä. Otetaan takaisin kiitosta penkasta toi 4,5 metriä ja katsotaan, onko niitä yhtään pidemmällä matkalla. Siinä ei ollut kuin pari, mutta oli kumminkin. On Sipiläkin kauan parkissa tossa. Kyllä siellä jotain tapahtumia on ollut. Kalaki. Onko parempi? 4-5. Taitaa olla mittakuha. On. Ei kaukana. Onko siinä? Siitä se lähti. Peli auki. Ei tuolla nyt vielä kuuhun mennä, mutta Oi ei. tuommoinen vaalea saltenpepperi limevihreällä pyrstöllä. Tärppi ei ollut kyllä kovin kova, että voiko siitä vetää sitten loppujen lopuksi mitään analyysiä. Kala kuitenkin. Tämän perusteella haisisi nyt siltä, että väriä saisi kyllä kuitenkin olla. Noniin, nyt on toinen. Mittakala. Tää voi olla kyllä hau. Mä laitan jarrua vähän pienemmän. Äijä vetää hirvetä kunnaria tää. 50, jännä värinen. Nyt on vähän tässä kalanelkeitä enemmän tässä kalassa. Se on 5-3. Nätti messinkin kyllä. Siis todella hieno värinen. Hyvä kuntoinen. Nyt ollaan varmaan noiden värien kanssa päästy vähän hajulle, että tuntuu toimivan aika kivasti. Limetreusekin voisi olla pelkästään ihan hyvä. Joo, totta.
Koitetaan vielä pikku upgradeaus tuohon 4 femmaan, että sais molemmat ainakin alkaa 5. Sitten melkein kohta jo lähdetään hauelle. Kerrassaan hienoa tekemistä kyllä Team Lowranceilta. Eli molemmat kuhat kyydissä ja yli 50 kisakuha on jo hienoa tekemistä täysin vieraasta vesistöstä. Katsotaan, kun tullaan takaisin, että mahtaako pojat vielä lähteä korottaa. Eli jos 2 yli 50 kuhaa tässä kisassa saa, niin se on kovaa valuuttaa jo. Kisan ensimmäinen kiivas tunti on nyt takana. Team Hummingbirdillä on tähän mennessä 3 ahventa käynyt veneessä, pituudet 28, 28, 26. Yhteistulos 82 senttiä. Team Lowrance avasi pelin 2 kuhalla. Toinen oli 45 senttiä, toinen 53 senttiä, eli yhteistulos tällä hetkellä 98 senttiä. Team Reimarin avasi myös pelin 2 kuhalla, jotka oli kuin samasta muotista, eli 45 plus 45 senttiä, eli tulos tällä hetkellä 90 senttiä. Mutta päivänselvää on se, että tässä vaiheessa kisa on turha vielä puhua tuloksista. Ollaan kisan alkuvaiheessa ja onkin hyvä hetki hypätä Team Reimarinin veneeseen katsoa, joko pojat on löytänyt ahvenia. Toni on tuossa vieressä kalastanut, mutta ei me olla kyllä nähty, että siellä on haavi heilunut yhtään. Että se ei ole varmaan kuhaa kyllä vielä koittanut. Voi olla, että Toni ja Samu hakee nyt haukea aluksi niin Kallella on varmaan jo, Kallella ja Pekolla on siellä. Niillä on täyslappu kyllä. En tiedä, ei. En tiedä hauesta. Siellä on hoslattu jotain. Lappi. Vois olla. Vähän ainakin tuntuu vavan liikkeestä siltä, että on aha. Hieno. Hyvä. Kelpas kanssa tää vihreä väri. Onko kortti? Oho. 27. Kato kun on hienon värinen naffe. Oh. Tosi komea. Hetkinen. Kalaki. Tuliks hyvät kuvat? Juh. Kävikö siellä joku nokkaa? Juu, otti kiitosta veneen vierestä. Meidän käy samalla lailla kuin mulle silloin joskus Lempäälän kisassa, että irrotin ahventa ja jätin jikin roikkuun tohon noin ja meidän vapaa lähtee mukana, kun oli jo toinenkin. Pienempi. Kato nyt. On se. 26. Eli ollaan tässä samassa paikassa vielä ja pari ahventa tullut maukkasina vielä kokeilemaan, että saisi sieltä 3. ahvenen ja mä ajattelin, että kokeillaan tuosta muutamalla heitolla niin haukee vähän isommalla 5 tuuman jikillä ja 10 gramma jikipää siihen ja koittaa. Tuossa on semmonen vähän matalampi alue, missä on vähän kiviä ja kasvustoa, niin koittaa, jos siellä olisi hauki seassa. Hiljasta vedessä sekä veneessä. Ja niin oli ahvenkorttikin auennut Team Reimarinin veneessä. Hieno homma. Pojilla on nyt selkeästi ahve ja hauki samoilta tonteilta hakusessa, mutta mikään automaatti se ei ole. Että usein ne sieltä löytyy, mutta monta kertaa kyllä joutuu molemmat lajit hakemaan aivan erikseen. Vaan nyt mennään katteleen, että onko hemputus tuottanut Hummingbirdin veneessä tulosta ja kurkitaan, että vieläkö pojat ahventa onkin vai joko on lajin vaihto. Siinä on hyvä kala takana suoraan. Oli varmaan hyvä hauki.
Se oli vähän irti pohjasta. Mitäs kohta näkyy? Kiinni. Onko se hauki? Heitteellä, mutta tää ei ole se kala kyllä lähelläkään. Tää tuli sivulooki, tää on poskesta kiinni pieni kuha. Pieni hauki se on. Siinä oli parempi selkeästi, me ajettiin semmosen selkeästi paremman kalan yli. Todennäköisesti se oli hyvä hauki. Tää on samanlainen. Ei komea affe. Katsos, saaksa siitä. Eikö semmoinen 26 ollut? On tää enemmän. Vähän. En tiedä. On se. Pitkäkäinen on. Oh. Ihan hoikkia. Hienon näkö. Luulis syövän, kun on laihoja. Luulis. Paljonko? 2,7 tää. Kuvat on. Kyllähän sentti on aina kotiin päin. Nyt on appa. Appi. Paraneeko? Kato se. Oh. On tässä joku homma vähän, mutta... Mikä meillä oli se 2,7? Tästä se on 2,8. Otetaan tää nyt vielä, niin meillä on 2,8 apit sitten, niin ruvetaan sitten katsoa, mitä me isona tehdään. Niin vaan se Kalle ja Pekko piti lupauksensa ja otti ahvensarjaan 3 täsmälleen saman mittaista 28-senttistä ahventa. Hypätään seuraavaksi Toni ja Samun kyytiin ja käydään vähän kurkkimassa, että vieläkö yritetään kuhaa korottaa vai joko ollaan lajia vaihdettu. Kyllä täällä välivedessä ainakin tavaraa näkyy, että kyllä sitä jossain vaiheessa voisi odottaa, että jotain löytyy. Meidän täytyy varmaan kyllä mennä tuohon kivikolle nyt ennen kuin noin menee siihen. Varmaan ne jotain tuota saa, kun toi Kuusisellakin meni tonne. Joo, ei noista tiedä. Joo, tultiin nyt tähän meidän matalaspottiin oletettuun. Että tässä on pari metriä vettä ja tommosia kivenlohkareita siellä täällä. Että tosi hyvän näköinen paikka. Että vaikea luodata, niin otettiin tämmönen poveriikkauslähestyminen, eli nopeilla vieheillä ja liikkuvasta veneestä ja heitot suuntautuu tuonne etuviistoon. Eli ajatuksena tässä on nyt kattaa mahdollisimman paljon tätä alaa, että löydettäisiin ehkä joku ahven parvi tai ainakin joku kontakti saataisiin. Eli tämä ei ole todellakaan mikään täsmäpaikka, vaan päinvastoin. On kyllä niin pieni, ettei ole kyllä mittainen millään. 2,1,5. Appi kuitenkin. Ei ole ihan Pertsilan ahve. Milläs värkillä sä sen oikein vetäsit? Pinkki panjo. Nyt saatiin ensimmäinen ahven kontakti. Tultiin tuosta kivikosta vähän tähän ulkopuolelta. Nyt on 2,5 metriä vettä. Ei, kyllä se ihan hyvä oli, että saatiin sentäs edes merkki. Järvessä on sentään kohdekaloja. Joo, ettei turhaa virvota. Luovutetaan tää matala haku. Mäpäs teen meille päivän teemaan sopiva väri. Ihan kaikkia värejä ei voi pitää aina mukana, eli joskus joutuu vähän tussailemaan.
tommonen pelas siinä heittohommassa. Eli yritetään tehdä tästä vertsusta vähän vastaava tuote. Ei se nyt ihan sama ole, mutta niin sinne päin. Jostain tämänkin montun valleista se varmaan se kuha löytyy. Aika passiivisen olosia tuntuu olevan. Joo, tosi passiivisia. Joo. Löytyi tosta tommonen täkykalaparvi 18 metriä vettä. Täkyparvi oli 4 metrissä ja siinä oli pari hyvän kokoista kuhaa siinä parven alla. Ja molemmat kävi kattoo jikiä vuoron perään, mutta ei kelvannut. Ei ollut mitään isoja, mutta mittakaloja. Team Lawrencen pojat tekee kyllä tosissaan töitä ja etsii kalaa hyvin erityyppistä paikkatyypeistä ja muodoista. Ja nyt oli jo vertikaaliakin käyty hakemassa ja löydetty jo välivesikaloja ja päästy jo tarjoamaankin, mutta ei ollut kyseiset kuhat vielä ihan purulla. Kisa jatkuu ja siirrytään Team Reimarinin veneeseen. Ahven kiinni. Oh, hyvä. Oh. Joo, se ihan jää. Kato myös pleksikkin lentää. Jano ahve. Hyvä. 5 tuuman jikillä. Välillä tarvii ahvenkin aika iso jikiä. Ihan 5 tuuman jikiä, tuntuu, että joku ropsi siellä. Niin ahven siellä oli maistelemassa. Äskeisessä paikassakin ne oli hyvin ahventa, mutta ei noihin pieniin jikeihin oikein sanonut, mutta täytyykö sinä käydä kokeilemaan pikkusen isompaa. Onko 3-1? Ei ihana taipua sinne asti. Ei ihana 3-1. Sieltä otti 30-senttinen affe. Katsotaan, jos siellä olisi vielä sillä kavereitakin siellä joukossa. Katsotaan, sanoiko ne mitään tuohon pienempään jikiin. Komeasti Lauri ja Markus kaivoi sen viimeisenkin ahvenen sieltä. Eli nyt on sälleellä kortti täynnä jo kuhia ja ahventen osalta. Eli nyt voidaan pistää kaikki paukut sen hauen metsästämiseen. Aikaa on, eli toivotaan ja katsotaan löytääkö kaverit minkälaisen körrikä. Lauri heittelee tuolla 5-tuumaisella jikillä, niin mä ajattelin, että mä koitan vähän tämmöstä isompaa syöttiä, niin laitan tämmösen spinnerbaitin. Tää varsinkin välillä kesällä toimii niin ihan älyttömän hyvin matalassa haueheittokalastuksessa. Katsotaan, ottaisiko ne tänään siihen. Edellisellä pätkällä jäi pikkusen epäselväksi se, että mitä meinaa Team Hummingbird tehdä. Onko seuraava kala hauki vai meinaako pojat panostaa kuhaa? Käydään kurkkiin, mikä on meininki. Monesti tämmöisiä järviä, kun rupeaa ottaa hallintoon, niin nämä kannattaa silti. Tietysti aika on aina rajallinen, mutta monesti jos täällä rupeaa tosiaan meneen paikasta paikkaan kartan mukana, kun täällä on tosi paljon semmoisia paikkoja, mitä kartassa ei ole merkattu, niin tosi usein sä meet niistä kalapaikoista sitten ohi ja se aika menee siihen ajamiseen. Sen takia, että ei ole vähän tämmöistä hitoompaa touhua, mutta monesti sitten löytääkin semmoisia paikkoja, varsinkin missä vähän kalastuspainetta on enemmän, niin siellä varsinkin kannattaa etsiä ihan rauhassa rantareunoista ja vähän semmoisia paikkoja, mitä vähemmän porukka kalastelee. Niin se ei aina tarvitse olla ihan mahdottoman erikoinen paikka, mistä muutama kala siitä sitten tulee. Siinä oli aika hyvän näköinen paikka. Tosta
tippu tollain ihan nollavetestä tippu 6 metriin. Siihen tulee tohonkin nikaleen päähän tulee kova. Se on melkein heitettävä, se on sen näköinen paikka. Se on sen näköinen paikka, että siihen on melkein ropsastava pari heittoa. Ahven tosta tulee joka tapauksessa, mutta katsotaan, siinä on vähän sen näköinen profiili. Tästä alkoi toi kova. Nyt nousee tohon jyrkästi ja siinä on komeita kiviä tossa, kun se nousee tohon. Niin. Otetaan 2-3 heittoa per paikka ja vaihdetaan muutaman kerran viehettä ja sitten mennään eteenpäin. Tää jossain täällä on niinku kalapaikkakin, että se on ihan selvä. Että kaijuissa kyllä näkyy selvästi, että parempiakin kaloja siellä oli ja tuolla syvällä reunalla, minne Kalle heittää, oli ihan varmasti kuhiakin, mutta näköjään siitä toistaiseksi tulee vaan pieniä ahvenia. On monesti tämmöiset jyrkät reunat, missä varmasti on kalaa, niin nämä voi olla ihan, että sä oot metrin väärässä kulmassa tässä penkassa, niin se voi laukasta sen, että sä saat siitä sen 1-2 kuhoa. Tosi pienistä ytyistä kiinni. Pistän piruuttani vähän lisää painoa sinne, saadaan vähän nopeampaa jikiä. Joskus se ei aina ole ihan niin, että se varsinkin lämpöisen veden aikoon, niin monesti se voi kestää vähän nopeampaakin liikettä. Hienosti Kalle ja Pekko löytää muotoja erilaisia pohjastruktuureita tuolta, eli varmasti noi paikat vielä tänään palkitsee, mutta tällä hetkellä on Lowrancen veneessä jännät paikat. Toni ja Samu on löytänyt ruudulle hienon välivesikalan ja nyt välittömästi katsomaan, miten herrat, onnistuuko sen koukuttaan vai tekeekö kalaoharit. Siinä oli joku yksittäinen vähän isompi. Kovassa liikkeessä tuntuisi olevan. Tosta se näyttäisi hauelta. Juu, niin näyttäisi. Tuo tekisi kyllä hyvää. Joo, tekisi nasueinäriä. Siitä lähti piirtää. Mä lähdin tiputtaa. Ei lähe. Näki. Mä luulen kanssa. Lähestyy. Tee se joku jumppaliike. Näki, haukku. Oh. Puha, hyvä puha. Ja irtos. Se irtos sinne haaviin. Nyt oli kyllä niin haukimainen. Se on 60. Se ei voi olla kysely. Taidettiin upgradeata aika hyvin tässä. Juu. Mä veikkaan 5-8. Aika lähellä. On se 61. Joo, se olisi pönö hommia. Oli kyllä niin haukimainen. Ihan aivan sairaan hieno kisakala tähän kohtaan. Oli kyllä tiukassa. Nyt täytyy sanoa, että pojat veti kyllä kerrassaan hienon kisakala. Tuntematon järvi, näin lyhyt aika ja yli 60 kisakala on kyllä hieno suoritus. Hyvä tonderolli. Löytyyhän se sieltä. Ehkä se mun teoria tästä väristä piti sitten paikkaansa. Ei se kyllä yhtään miettinyt, kun se näki sen. Se näki sen siinä hetkeä aikaisemmin jo, mutta Joo, se tuli hirveällä pommilla ihan kuin haukku. Aika menee nopeasti ja aamupäivän karkelot on ohi.
Puolet kisaajasta on käytetty ja käydään hieman läpi, missä tällä hetkellä mennään. Team Lowrancella on kyllä kovat pohjat iltapäivään. 2 kuhaa, 53 ja 61 senttiset, yhteensä 114 senttiä tarjoaa todella hyvät lähtökohdat iltapäivän karkeloihin. Tosin edellyttäen se, että pojat oikeasti löytää se hauen ja löytää ne 3 ahventa. Team Reimarinin Lauri ja Markuksen aloitus oli kans kyllä todella vakuuttava. 2 kuhaa ja 3 ahventa jo kyydissä ja yhteismitta 173 on jo sinällään hieno suoritus. Pojilla on nyt iltapäivälle puoli kisaa aikaa metsästää haukea ja jos sieltä iso hauki löytyy, niin vaikea on Lauri ja Markusta voittaa tässä kilpailussa. Team Hummingbirdin veneessä Pekko ja Kalle löysi aamupäivän aikana 3 ahventa yhteismitaltaan 84 senttiä. Iltapäiväksi jää pojille vielä paljon tekemistä 2 kuhan ja 1 hauen osalta, mutta kyllä niin kovista kisajermuista on oikeasti kyse, että näitä kavereita ei voi karkelois unohtaa ennen kuin loppusummeri soi. Kerrassaan paljon jää vielä jännitettävää sarjan viimeiseen osaan. Haasteita on kaikilla tiimeillä, ne on ratkaistava, jos tän kisan meinaa voittaa. Ketkä kruunataan viimeisen jakson päätteeksi tuntemattomien kalavesien tulkeiksi? Sen näette seuraavassa jaksossa. Pysykää kanavalla.